Ota. Noniin, Ekin kokkiohjelma. Noniin, nyt lähtee. Noniin. Ei enää pelitä. Mervi. Kankera, kun mä oon... Noniin. Jalat ylös. Vehkeet ylös. Noniin. Nyt se lähtee. Siinä avaat. Saa Mervi pohjaa. Mervi pohjaa. Hengissä vielä. Mamma pingviini sai vielä. Voi juma. Kattokaa nyt mua. Kattokaa, mulla meni kaikki lumet tonne sisään. Tonne. Kattokaa tonne vehkeisiin. Katso, kaikki meni tonne. En tiedä, mulla on naava ja märkä, kun... Jalat maahan. Eki. Mä voitin ohjata. Eki, hei. Heitä pientä kommenttia. Mä oon voittanut ton Mervin kyllä. Eki, pientä kommenttia nyt kokkiohjelma. Ei enää pelitä. Nää laskureplat. Hei, Eki, hei. Pikku vinkki, eikä niinku tämmönen pieni happihyppely on ihan hyvä. Kun on syönyt mahan täyteen, niin happihyppely. On, kyllä sillä niinku ruokapainuu mukaan loppuu. Pohjat vatsassa ja... Joo. Ajo aika hyvin lunta tonne. Mulle tuli viimeksi sellainen. Mulle tuli viimeksi sellainen. Uudestaan. Uudestaan.